Tänään oli muulinkaan maastoilupäivä. Oli ihan sairaan tuulinen keli ja itse asiassa kun mä menin hakemaan muulitarhasta, niin se ei antanut kiinni, että kun mä olin laittamassa riimua, niin se jotain niin kuin kavahtui, pelästyi mua ja lähti sitten haneen. No, mutta mä otin sen sitten kiinni ja toin talliin ja mä olin onnekseni sattunut Instaa selaamaan ja meidän naapuritallilaiset oli lähes maastoon just samaan aikaan, niin mä kysyin, että voiko mä tulla teidän kanssa, kun muuli oli vähän säikäisen oloinen, niin hullu oli paljon paremmin mennä sitten kavereiden kanssa maastoon. Tai eihän nyt muulin kavereita ole, mutta ollaan pari kertaa maastoitu aiemmin niin, yhdessä. Mulla on täällä kaikki no, se sitten kävi heille ihan hyvin ja lähdettiin ratsastamaan niin kuin vastaan, että meidän talleilla on ehkä semmoinen 4 kilsaa välimatkaa, niin puolivälissä sitten törmättiin. Ja noita oli siis 4 ratsukkoa liikkeellä ja me muulin kanssa solahdettiin oikein hyvin sinne mukaan. Tämä kieltä roikotteleva Kalle hevonen, niin tämän kanssa ollaan oltu aikaisemminkin. Ja muuli ja Kalle oli ihan hyviä frendejä, että ratsastettiin ihan rinnakkainkin pitkät pätkät. Ja pieni siinä sitten niitä näitä. Oli siis tosi synkkä keli. Ei nyt satanut, paitsi ihan vähän, mutta todella marraskuinen keli. Tässä mä olin jättänyt kaverit jo tonne ja muulinkaan sitten otettiin ravi ja ravattiin sitten kotiin. Se nosti tosi kivasti laukan. Meillä on tässä tämmönen ylämäki, mikä me siis yleensä aina laukataan tai mennään reippaammin. Niin mun mielestä kyllä eron huomaa siinä, että muulilla on nyt se uusi koulusatula, millä ollaan ratsastettu paljon. Ja länkkäsatula on ollut käyttämättä varmaan nyt pari viikkoa, et en ole käynyt maastossa. En ole vaan päässyt maastoille. Sitten tultiin tallille takaisin, alkoi jo hämärtyä ja siellä oli meidän talliomistaja lähes ajamaan omalla hevosellaan tuohon kentälle. Sitten tallissa muulilta kamat pois. Meillä oli hyvät heijastinvarusteet päällä ja mä oon ostanut nyt pienen punaisen valonkin tonne muulin perään. Se on tuossa satuloiden mäkivöys kiinni, niin se on tosi kätevä, se roikkuu siinä mukana. Ja mä pistän aina heijastimet kiinni tuohon satulaan, niin sitten ne on aina helposti siitä otettavissa ja muulin jalkaan sitten laitettavissa. Kello ei ollut niin paljon, että muuli olisi jäänyt sisään, niin heitin sille vielä sit loimen päälle, ettei se selkä vaan mene jumiin liikutuksen ja tuulisen kelin takia. Ja loimi sitten vaan kiinni ja muulille vielä herkkupala ja takaisin tarhaan sitten Armaksen kanssa.